paikka on täällä näinkin pohjoisessa paratiisissa. Huudetaan sitten kaveribändille, että Peksy sika. No, ei se haittaa tietenkin. Tappion karvasmehu on tietenkin karvas tappiollinen ja karvas, sillä Mokomahan tunnetusti hävisi joukolle pelkkiin naisten sukkahousuihin pukeutuneille nousuhumalaisille poikatytöille, eli Staminalle. Joskus pieni on parempi. Enkä aio huudottaa teille mitään hassuja lauseita, kuten Kuisma on tyttö tai Tuomo maksaa kai. Ei vaan aivan hyvässä hengessä. Mokomat ovat meidän Otto-isiä kaikki. Seuraava kappale ei käsittele urheilua, se käsittelee montaa muuta uutislehdestä löytyvää aihetta. Tämä biisi on tietenkin Hammas!